Moi, mä oon Otto ja mä oon aloittanut kuntosaliharjoittelu joskus teini-ikäisen, joskus 14-vuotiaana ekan kerran. Harrastin koripalloa. Niin silloin tehtiin oheisharjoittelun, kuntosaliharjoittelua korisvalmentajan ohjeistuksella. Sitten mä lopetin koripallon, mut huostaan otettiin nuorisokodissa, oli kuntosali. Mä aloin käymään siellä. Sitten se pohja, mitä mulla oli, se tietotaito siitä, että miten kuntosaliharjoittelua toteutetaan, oli tälleen 5-jakosta, käsipäivä, jalkapäivä ja niin edelleen 3x10, koska se nyt on tämmönen yleinen uskomus. Sitten mä toteutin jonkun vuoden ajan tällaista 5-jakosta silleen, että en tehnyt varmaan niinku jalkaliikkeitä silleen jalkapäivään kun kerran viikossa, koska se jalkapäivä oli perjantaina, niin silloin oli hatkoilla vetämässä viinaa. Se oli semmonen varmaan pisin jakso, se vuoden jakso, milloin tuli käyty suhteellisen säännöllisesti. Sitten sen jälkeen joskus parikymppisenä tuli tehtyä semmosia pieniä jaksoja. Ja hommat meni vähän niin kuin narkkaamisen ja alkoholijuomisen puolelle ja sitten vasta kun mä raitistuin, niin mä löysin kuntosaliharjoittelua uudestaan, koska se oli tälleen niin kuin yksin toteutettavaa harjoittelua. Sitten jonkun aikaa mä toteutin taas tätä 5-jakosta, mihin mä olin tottunut. Sitten jossain vaiheessa, kun ei ollut oikein mitään muuta tekemistä ja kiinnosti tosi paljon ja halusi kehittyä, niin sit upposi siihen kaninkoloon, että alkoi ottaa tietoa ja selvää asioista ja kuuntelee podcasteja ensinnäkin Hulkkia ja Vileniusta ja yritin niin kuin kalastella Googlesta aloittelijan treeniohjelmaa, mistä myös tuli aika pitkälti samanlaisia ohjelmia eri jaoilla, 3x10 ja muuta. Ja mä ajattelin, että mä oon ihan niinku, että kyllä tässä on niinku pakko olla jotain niinku diipimpää. Sitten mä rupesin vähän niinku hakkaa päätä seinää, rupesin yrittää vaan ja yritin rupea jaksottaa harjoittelua silleen, että mä lisäsin näitä kevennysviikkoja, mutta silti se volyymi oli tosi kovaa, koska ajattelin, että mitä enemmän mä teen, niin sitä enemmän mä saan tuloksia. Ja sit sitä oli koko aika nivelet ihan niinku rikki ja paikat oli ihan niinku solmussa. Ja puolen vuoden ajan about mä sain rasvan palaa, lihakset kasvaa, koska newbie gains ja aloittelijat pystyy toteuttaa sellaista. Toisena treenivuotena 5-6 kertaa viikossa salilla. Et mä yritin tehdä push-pull legia, 3-jakosta treeniohjelmaa ja käymään 2 kertaa kropan läpi viikossa. Seuraavan kesän mä katoin mun edellisen kesän kehokuvaa ja sitten sen kesän kehokuvaa vertasin keskenään ja totesin vaan, että eihän tässä ole niinku tapahtunut minkäänlaista muutosta, että mä en saanut minkäänlaista lihasmassaa. Rupesin ottaa selvää, yritin edelleen selvittää sitä, että mikä olisi optimaalinen tapa aloittelijan luoda treeniohjelmaa, että mikä on tämmöinen yksinkertainen aloitus, miten mä voin toteuttaa yksijakoisen treeniohjelman optimaalisesti. Ja mä etin niitä ohjeita, mä kaivoin siinä kesänä kaikki kannot, kaikki kivien alta sitä vastausta ja sit mä löysin Mike Israetelin Hypertrophy Made Simple, tämmösen videosarjan YouTubesta ja mä rupesin tekemään siitä muistiinpanoja, loin sen avulla treeniohjelman itselleni, missä leikattiin kaikki turha volyymi pois. Aloitetaan ensimmäinen viikko oikeasti yhdestä kovasta sarjasta per lihasryhmä. Et miten tollasella voi tulla kehitystä? 1 sarja. Eikö se 3 sarjaa ole perus? Eikö se ole se vähimmäisvolyymi? Niin ei oo. Ja Dr. Mike Israetel on tohtori liikuntatieteissä, Jenkeissä, PhD, JNE, että se on oikeasti kouluttautunut ihminen ja se on kehonrakentaja, joten se oli auktoriteetti mulle tähän asiaan ja mä pystyin luottaa siihen ja se muutenkin kuulosti hyvin perustellulta mun mieleen. Joten mä loin sen treeniohjelman, sen Dr. Mikein
Ohjeiden perusteella otin bulkkijakson, massakauden, noin ei edes puolta vuotta kestä, varmaan kuin 4 kuukautta. Silleen kuitenkin, että paino nousi, sai nousujohteisuutta, sarjapainot nousi. Sitten mun lihakset kasvoi. Mä tein 3 kertaa viikossa koko kropan läpi. Aloitin mesosyklin 1 sarjalla per lihasryhmä. Se on tosi vaikea uskoa, kun ei haluaisi, että se treeni menisi hukkaan, koska se kova usko on siihen, että mitä kovempaa mä treenaan, mitä enempää mä teen, niin sitä enemmän mä saan tuloksia. Kun todellisuudessa se duuni, se intensiteetti, mitä sä teet niihin ekoihin sarjoihin, niin se on melkein kaikki, mitä sä pystyt antaa ekaa 3 kovaa sarjaa. Niin se loppu sit alkaa vaan menee alaspäin ja sit se on vaan oman kropan rikkomista. Niin mä oon tehnyt tämän videon sitä varten, että tää voisi antaa pientä käsitystä siitä, että miten nämä treenit kannattaa toteuttaa, miten noususarjat kannattaa toteuttaa ja miten nämä tiukat, stimuloivat, lihaskasvuärsykkeen antavat sarjat toteutetaan, jotta sun ei tarvitsisi käyttää turhaa aikaa salilla tai rikkoa ittees, vaan se on oikeesti laatu korvaa määrän. Dr. Mike mun esikuvana näihin tietoihin ja tähän kokemukseen ja näihin tuloksiin, mitä mä oon saanut. Suosittelen suuresti. Ota haltuun ja nauti tästä. Ensimmäisenä liikkeenä teen jalkakyykyn, jonka kohdelihaksena on etureidet. Jalkakyykky on kuitenkin moninivelliike, mikä tarkoittaa, että jalkojen lihaksia käytetään liikettä tehdessä kokonaisvaltaisesti. Tavoite toistoalueeni raskaalle työsarjalle on 5-10 toistoa. Lähden etenemään kohti raskasta työsarjaa noususarjojen avulla. Ensimmäisenä tein kevyen noususarjan. Valitsen kevyttä noususarjaa varten painon, jolla arvioisin saavani maksimissaan 30 toistoa. Otan mieluummin aina liian kevyen kuin liian raskaan painon. Teen tällä painolla noin 10 toistoa. Tämän sarjan tarkoitus on saada puhtaita toistoja ja etsiä oikea asento, jolla saisin etureisille mahdollisimman hyvän paineen ja minimoidakseni muiden lihaksen työskentelyä. Teen hitaita toistoja, pitäen paineen jatkuvasti etureisillä. Pidän selän suorana, vatsalihakset jännitettynä, hengitä rauhallisesti sisään alas mentäessä, pysähdyn hetkeksi pohjassa, etsin paineen etureisille siinä ollessani ja ponnistan kantapäillä ylös, samalla ulos hengittäen. Seuraavaksi on vuorossa ensimmäinen keskiraskas noususarja. Lisään vähän painoa. Keskiraskaassa noususarjassa painon tulisi olla sellainen, että saisit sillä vähintään 10 toistoa ja enintään 20 toistoa. Painon korotukset kannattaa kuitenkin tehdä maltilla, muistaen, että mitä raskaampi raskaan työsarjan tavoitepaino on, niin sitä enemmän keskiraskaita noususarjoja sinne päästäkseen tarvitaan. Keskiraskaissa noususarjoissa teet 1-8 toistoa. Kuorman kasvaessa myös toistot vähenevät. Teen 3 rauhallista ja lähes täydellistä toistoa. Lisään taas vähän painoa ja siirryn seuraavaan keskiraskaaseen noususarjaan. Arvioin olevani tällä nostolla lähempänä tavoittelemaani sarjapainoa. Teen 2 toistoa hyvällä ja rauhallisella tekniikalla, arvioiden toistojen aikana, että paino on liian raskas 5-10 toistoalueelle. Tämä ei haittaa, koska voi virittää kroppani raskasta työsarjaa varten tekemällä 1-3 toistoa astetta raskaammalla painolla ja vähentää painoa raskasta työsarjaa varten. Vähennän painoa edellisestä keskiraskaasta noususarjasta ja siirryn tekemään viimeistä sarjaa, raskasta työsarjaa, joka on tarkoitettu lihaskasvuärsykkeen antamiseen. Teen raskaan työsarjan kuormalla, millä arvioin saavani toistot 5-10 toistoalueelle niin, että kun olen tehnyt viimeisen toiston, en olisi sen jälkeen saanut kuin maksimissaan 5 toistoa lisää ennen failurea. Viimeiset toistot tulevat hitaammin, mitä pidemmälle sarja etenee. Tämä on merkki siitä, että paino on tarpeeksi raskas ja sarja tarpeeksi tiukka. Muista jännittää keskikroppa alas mentäessä, hengitä sisäänpäin, kontrolloi alasmenoa pitäen paine etureisillä, stoppi pohjassa ja ylös tullessa hengitä ulos.
Seuraavaksi vuorossa on suorin jaloin maastaveto, joka on kyykyn lisäksi kokonaisvaltainen moninivelliike. Kohdelihaksena on takareidet, mutta jalat, selkä ja kädet saavat myös epäsuoraa rasitusta. Teen suorin jaloin maastavedon myös toistoalueella 5-10. Aloita raskasta työsarjaa kohti etenemisen tutustumalla uuteen laitteeseen ja laita mahdollisimman pienen painon kevyttä noususarjaa varten. 14 riittää takareiseen löytymiseen. Enempää lämmittelyä en tarvitse, koska jalkakyykky on lämmittänyt jalkani jo niin hyvin sitä tehdessä. Lisään painoa ja siirryn keskiraskaaseen noususarjaan. Keskityn oikean tekniikan löytämiseen, jolla saisin liikkeen tuntumaan takareisillä ja mahdollisimman vähän muualla. Koukistan vähän selkää, jotta saan vatsan jännitettyä niin, että pääsen liikkumaan stabiilisti alaspäin. Huomaan, että paino on keskiraskaaseen noususarjaan aivan liian kevyt, joten teen 1 toiston jälkeen siihen pienen lisäyksen. Keskiraskaan noususarjan painon tulisi olla siis sellainen, jolla saisit vähintään 10 ja enintään 20 toistoa. Teen tässä keskiraskaassa noususarjassa 4 toistoa. Polven ei saisi antaa koukistua liikaa eikä mennä jalkaterän yli, koska silloin paine kohdistuu enemmän etureisille, mikä ei ole nyt kohdelihaksena. Seuraavalla paiноnkorotuksella arvioin osuvani raskaaseen työsarjaan. Arvioin, että tällä painolla saan toistot osumaan tavoittelemalleni toistoalueelle 5-10 niin, että parhaassa tapauksessa tekisin 10 puhdasta toistoa, johon lopettaisin arvioiden, että olisin saanut maksimissaan 5 toistoa lisää ennen failurea. Mikäli hengityksesi rupeaa salpaantumaan, voit hengittää pari kertaa liikkeen pystyasennossa, jolloin keuhkosi ovat auki, tasaat hengityksesi ja saat jatkettua sarjaa. Muista viimeisessä toistossa, että olet saanut kovalla työllä ponnistettua painon suorille jaloille. Alastulo on kuitenkin puolet liikkeestä, joten tuo paino alas kontrolloidusti. Teen 7 toistoa arvioiden, että olisin saanut maksimissaan 4 toistoa ennen tekniikan hajoamista ja tai voimien loppumista eli failurea. Seuraavaksi on vuorossa yläkropan liikkeet ja aloitan kuluneiden olkapäideni lämmittelyn niitä heiluttelemalla. Nyt on vuorossa vinopenkkipunnerus ja kohdelihaksena rintalihakset, tarkemmin ylärinta. Kyseessä on moninivelliike, joten koko rinta työskentelee ja ojentajat avustavat työntöliikkeessä. Katson miten penkkiä säädetään ja laitan sen sellaiselle korkeudella, että jalat osuvat maahan ja saan otettua laitteessa tukevan ja tasapainoisen asennon. Totean liikettä tehdessäni kuorman olevan liian kevyt 30 toiston kevyeseen noususarjaan. Teen pienen korotuksen painoon, jonka arvioin osuvan kevyen noususarjan kriteereihin, eli toistoalueen 5-10 ja 30 toiston väliin. Pumppaan kevyellä painolla hakien tekniikkaa, jolla saisin mahdollisimman hyvän tuntuman ylärinnalle ja mahdollisimman vähän muille avustaville lihaksille. Räjähtävästi ylös ja kontrolloidusti alas. Kuormittavassa venytyksessä sekunnin stoppi, joka auttaa lihaksen kohdentamiseen ja ylös. Teen 6 toistoa. Tunnen olkapäiden kipuilusta niiden tarvitsevan erityistä lämmittelyä. Kokeilen alempia kahvoja, jos se auttaisi minimoimaan olkapäiden rasitusta ja kohdistamaan painetta kohdelihakselle rintaan. Nyrkkeilen ilmaa, jotta saan olkapääni räjähtäviksi ja lämmitetyksi sekä kivun pois. On ensimmäisen keskiraskaan noususarjan aika. Olen valmis korottamaan painoa. Teen sen arvioiden, että tämä paino osuisi keskiraskaan noususarjan kriteereihin, eli toistoalueen 5-10 ja 20 toiston väliin. Teen 6 rauhallista ja lähes täydellistä toistoa. Teen pienen lisäyksen painoon arvioiden,
että korotettu paino osuu vielä keskiraskaan noususarjan kriteereihin. On toisen keskiraskaan noususarjan aika. Teen 5 rauhallista toistoa pitäen jännityksen rinnalla läpi liikkeen. Huomaa, että äskeisessä keskiraskaassa noususarjassa tein 6 toistoa ja nyt 5. Toistojen tulisi siis vähentyä, mitä lähemmäs raskaan työsarjan painoa pääset. Olkapäät ovat nyt lämpimät ja olen nyt valmistanut mieleni ja kroppani antamaan kaikkeni tälle sarjalle. Lisään viimeisen kerran kuormaa raskaaseen työsarjaan. Keskityn jokaiseen toistoon ja siihen, että paine pysyy liikkeen läpi ensisijaisesti ylärinnalla. Punneran painon ylös mahdollisimman räjähtävästi, jännittäen rintaa samalla ja päästäen samalla ilmat pihalle. Tuon painon kontrolloidusti alas pitäen paineen rinnalla, sekunnin stoppi pohjassa ja takaisin ylös. Seuraavana ylävartalon liikkeenä on pystypunnerus istuen. Kohdelihaksena on sivuolkapäät ja toistoalue muiden moninivelliikkeiden kaltaisesti 5-10. Olkapäitä on lämmitetty edellisessä liikkeessä penkkipunneruksessa, joten pystyn hyppäämään kevyen noususarjan yli suoraan keskiraskaaseen noususarjaan. Paino on kuitenkin suhteellisen kevyt ja osuu keskiraskaan noususarjan kriteerien kevyempään loppupäähän. Arvioin, että saisin tällä painolla noin 20 toistoa, eli keskiraskaan noususarjan kriteereihin suhteutettuna kevyt. Teen 7 rauhallista ja lähes täydellistä toistoa. On toisen keskiraskaan noususarjan aika. Lisään painoa. Teen rauhallisia ja kokonaisia toistoja stopilla pohjassa. Teen 3 toistoa ja arvioin, että tämä paino voisi olla sopiva raskaaseen työsarjaan. En korota kuormaa edellisestä keskiraskaasta noususarjasta, koska arvioin, että sillä painolla saan suoritettua raskaan työsarjan toistoalueella 5-10 niin, että jos saisin tehtyä 10 toistoa, niin maksimissaan 5 toistoa jäisi pankkiin. Toisto alkaa pohja-asennosta, missä laite lepää, ja toisto loppuu nivelkannatukseen, kun kädet ovat suorina. Tämä on kokonainen toisto, ja näitä lasketaan tarkkailtaessa nousujohteisuuden kehittymistä. Jos kaikki toistot ovat erinäköisiä, niiden tarkkailu on huomattavasti hankalampaa. Seuraavaksi on vuorossa eristävä liike ojentajille. Push down. Ojentajat ovat lämmenneet edellisissä punnerusliikkeissä, niistä kohdistuvalla epäsuoralla rasituksella, ja siksi pystyn siirtymään suoraan keskiraskaaseen noususarjaan. Teen liikkeen toistoalueella 5-10, mutta jos näin lyhyt sarja aiheuttaa sinulle nivelkipuja esimerkiksi kyynärpäihin, suosittelen kokeilemaan pidempää, vaikka 10-15 toiston sarjaa. Teen 2 toistoa ja lisään painoa. Siirryn toiseen keskiraskaaseen noususarjaan. Haen asennon, keskikropan jäykkyyden, olkapäitä taakse ja rintaa pystyyn. Pushdownissa kyynärpäiden pitäisi liikkua taaksepäin, jotta alaspäin työntävä liike on mahdollinen. Keskikroppa jännitettynä stabiloi muun vartalon ylimääräiseltä heijausliikkeeltä. Teen korotuksen painoon arvioiden sen olevan minulle sopiva raskaaseen työsarjaan toistoalueella 5-10 niin, että toistot tulisivat sen sisään, eikä pankkiin jäisi enempää kuin 5 toistoa. Teen ojentajien eristävän yksinnivelliikkeen punneruksien jälkeen, koska ojentajat ovat minulle paremmin treeniä vastaanottava lihasryhmä verrattuna rintaan ja olkapäihin. Teen 3 rauhallista ja hidasta toistoa hakien tuntumaa ojentajille. Teen 8 toistoa arvioiden, että olisin saanut maksimissaan 3 lisää ennen voimien loppumista eli failurea. Tämä oli tiukka ja raskas työsarja, mikä vaikuttaa lihaskasvua stimuloivana aktiviteettina. Seuraavaksi on vuorossa ylätalja, mikä on moninivelliike selälle. Selän lisäksi hauikset ja olkapäät saavat vetoliikkeestä epäsuoraa rasitusta.
Toistoalueeni raskaaseen työsarjaan on tuttuun tapaan 5-10. Laite on minulle uusi, eikä minulla ole mitään hajua siitä, mikä olisi minulle sopiva paino kevyttä noususarjaa varten. Aloitan siis mahdollisimman pienestä painosta. 11 jälkeen lisään painoa edeten kohti kevyen noususarjan kriteereihin. Kokeilen vasta- ja myötäotetta arvioiden, kummalla otteella saa liikkeen tuntumaan leveissä selkälihaksissa eli latseissa paremmin. Teen 3 toistoa kevyellä noususarjan painolla ja tunnen olevani valmis korottamaan painoa. Lisään painoa arvioiden sen osuvan keskiraskaan noususarjan kriteereihin, eli toistoalueen ja 20 toiston väliin. Teen 4 toistoa ja arvioin saavani painolla enintään 15 toistoa. Edellisen sarjan perusteella arvioin, että seuraava paiноnkorotus osuisi raskaan työsarjan kriteereihin, eli maks 15 pankkiin 5-10 toistoalueella. 11 jälkeen kuitenkin arvioin, että voisin korottaa painoa vielä 27,5 kilosta 30 kiloon. Teen korotuksen ja aloitan raskaan työsarjan. Vedän tangon niin alas kuin se menee niin, että jännitys pysyy latseella. Hengitän ulos. Yritän olla liikkumatta sitä enempää taaksepäin kuin mikä on välttämätöntä. Supistan ala-asennossa latsit viemällä lapaluita yhteen. Päästän tangon ylös kontrolloidusti ja otan happea samalla. Sekunti kuormittavassa venytyksessä ja veto. Teen 6 toistoa. Seuraavaksi vuorossa on hauikset ja teen ne seisten. Tämä on eristävä liike hauiksille. Ylätaljassa hauiksille on tullut epäsuoraa rasitusta, joten lämmittely on hoidettu. Teen liikkeen toistoalueella 10-15, koska lyhyempi sarja vaatii isompaa painoa ja kyynärpään nivelkipuja minulle. Yritän laittaa mahdollisimman pienen painon, mutta se onkin raskaampi mitä odotin. Etenen siis vahingossa keskiraskaaseen noususarjaan. Teen 4 toistoa mahdollisimman stabiilisti niin, että muu kuin kyynärvarsi alaspäin ei liikkuisi. Raskas työsarja. Lisään painoa ja siirryn raskaaseen työsarjaan. Teen rauhallisia ja kontrolloituja toistoja. Liikkeen pitäisi tuntua hauiksesta alaspäin, ei esimerkiksi alaselässä tai takareisissä. Teen 10 toistoa, jonka viimeinen silmin nähden hidastuu. Kontrolloin kuitenkin vielä viimeisenkin toiston alastuloa, koska se on puolet liikkeestä ja viimeisissä toistoissa kehitys tapahtuu.